Niin sillä lailla se Tapsa Yrjö yhtyeineen aloitti tämän meidän iltamme täällä Haapamäellä ja tosiaan varsin komeasti sanoisin aloittikin. Ja minä sitten yritän puolestani jatkaa toivottamalla hyvää iltaa kaikille teille siellä kotona. Vastaanotin tänne ääressä istuville ja tietysti ennen kaikkea teille hyvät haapamäkeläiset, jotka olette kokoontuneet tänne Suojan komeaan punahonkaiseen saliin, Suojatalon saliin. Aivan salin täydeltä tosiaan ja taitaa olla siellä seinän vierellä muutama seisomassa olijakin. Tämä lähetys, joka nyt on parasta aikaa käynnissä, se on suoranaista jatkoa radion ajanvieteosaston aikanaan järjestämään äänestykseen Suomen ikävimmästä paikkakunnasta. Ehtona oli, että kukaan ei saanut äänestää omaa paikkakuntaansa eikä tietenkään myöskään Helsinkiä. Ja sitten aikanaan, kun tulokset laskettiin, saatettiin todeta, että eniten ääniä olivat saaneet Haapamäki, Ilomantsi, Pieksämäki, Riihimäki ja Toijala. Varmaan jokainen huomasikin, että minä luettelin nämä paikkakunnat aakkosjärjestyksessä, jottei kukaan pääsisi sitten rikoisesti sormellaan osoittamaan, enkä antanut oikeaa sijoittumisjärjestystä. Siis siinä mielessä tämä Haapamäki ei suinkaan ollut ensimmäisenä. Niin, tämä syyte tällaisesta ikävästä on aika vakava ja me olemme nyt täällä koko joukolla paikalla tutkimassa asiaa ennen kuin tällaista tuomitaan, niin täytyyhän toki asia tutkia ja tällainen syyte todistaa paikkansa pitäväksi. Ja koska vieraspaikkakuntalaiset ovat nämä ikävä äänet teille antaneet, niin vieraspaikkakuntalaisilta tietysti täytyy kysyä tuota mielipidettäkin. Ensimmäisenä vieraspaikkakuntalaisena tutkijalautakunnan jäsenenä minä teidän luvallanne pyydän tänne mikrofonin ääreen Marjatta Leppäsen. Tervetuloa. No niin, ja miltä tämä Haapamäki nyt sitten vaikuttaa? No ei minua ainakaan täällä ole itkettänyt koko aikana. Ei ole itkettänyt? No, mitäs täällä sitten voi tehdä, jos ei itketä? Laulaa vaikka. Laulaa mitä? Itke ei sydänkään. Lähdit pois, kuka estää sen voi? Kyynelin, en sua saa takaisin. Siksi on suru nyt tarpeeton. Itke en, lukitsin sydämen salvantaa. Muistot jäädä nyt saa. Lämmön vei talven kesästä tein. Tunnen sen, mutta itken mä en. Lukitsin sydämen salvantaa. Muistot jäädä nyt saa. Lämmön vei talven kesästä tein. Tunnen sen, mutta itken mä en. Niin kyllä minusta nyt tuntuu siltä, että Marjatta jätti ainakin siihen vastaamatta, miten täällä Haapamäellä on ikävää. Tosin tuo itkeenhän tietysti vakuuttaa aika paljon meitä. Mutta täytyy sanoa, että näin päällisin puolin tarkastellen, niin ei täällä ole mitään ikävään vivahtavaakaan. Päinvastoin minä sanoisin, että tämä
paikkakunta täällä, se on ehkä näin lumittomana talvenakin melkeinpä niitä kauneimpia, mihinkä täällä Suomessa voi tulla. Täällä on sellainen kapea laakso, jonka toisella rinteellä on komeita punakylkisiä honkia, vihreitä, ikivihreitä puita, jotka antavat tälle maisemalle näin talvellakin väriä. Toisella puolen valkokylkistä komeaa koivurunkoa, jotka antavat aiheen olettaa, että kesällä niin täällä sietää hyvinkin käydä. Ja ainakin maanteitse tänne tultaessa, niin nuo näkymät muistuttavat melko paljon Punkaharjun maisemia. Sellaiselta se näyttää noin ulkopuolisesta käsin tämä Haapamäki, mutta minkälaista on sitten paikkakunnan omien asukkaiden tieto ja näkemys tästä? Siihen minä olen pyytänyt tänne vastaamaan lehtori Kalle A. Ritokankaan. Tervetuloa. Niin, lehtori Ritokangas, mikä ja millainen tämä Haapamäki sitten on? Haapamäki on yksi valtakunnan keskipisteestä. Täältä alkaa näet 4 rautatietä, joista yksi vie Pohjanmaan kautta perimmäiseen Pohjolaan. Toinen yhdistää lännen, Jyväskylän ja Pönttyvuoren tunnelin kautta Lähi-itään. 3. on yhdystiemme lounaaseen, Porin merisatamaan. Ja 4. ei aivan merkityksetön sekään, vie Tampereen kautta etelään ja päätyy Helsinkiin, Turkuun, Naantaliin ja muihin pienempiin merenrantakaupunkeihin. Erään haaran tiedän, kiskotuksen tiedän päättyvän Vladivostokkiin, Japanin meren rantaan. No onko se ihme, että rautatie on meille kaiken elämän antaja, meidän alkuäitimme ja emomme. Hallinnollisesti me olemme sijoittuneet Keski-Suomen läänin äärimmäiseen lounaiskolkkaan, kuuluisan Keuruun pitäjän ja seurakunnan alle alistettuna asutustaajamana. Asukkaita meitä on ahtaammin ottaen 2500 päätä ja itse kylää. No niin, ohi kulkeva ei meidän kylämme näe, sillä me olemme somasti hajakeskittyen maastoutuneet rautatiealueen ulkopuoliseen luontoon. Verrattomasta luonnon läheisyydestä ja luonnon kauneudesta kertovat asuinpaikkojemme nimet. Sellaiset kuin Petäjäinen, Mäntyrinne, Honkarinne, Koivurinteet, Haapakoto, Pihlajamäki, Katajamäki, Haapamäki, Pihlaja-oja, Kumpulampi, Väinölänmäki, Heinävuori, vain muutamia mainitakseni. Näiden rinteiden ja mäkien väliin ovat vuosituhansia sitten etelään virranneet vedet, uurtaneet kurun, jonka osittain jo kuivaneille hetteille, lietteille on rakennettu siellä tuolla alhaalla makaava rautatie. Ja sen rautatien yläpuolella makaa hyvin usein vielä vuosituhansien takainen sumu, mikä on kai käynyt ohimatkustavien hermoille. No, onko teillä nyt jotakin muuta erikoista vielä täällä Haapamäellä? No, eipä nyt oikeastaan niin mitään erikoista, mutta onhan meillä kyllä tuolla esimerkiksi eräs Suomen kauneimpia uusia kirkkoja. Tämän kirkon suunnittelija oli meidän koulumme entisiä kasvatteja. Tätä koulua on muuten sanottu hyväksi. Mainitsen erään 14 vuotta pitkän jakson, jonka aikana koulu valmisti 220 ylioppilasta, joilla yhteensä oli vain 5 kevätreppua. Joku päivä sitten viivähti television kuvaruudulla ihmeellisten retorttiensa ja elektroniikkansa parissa professori, jonka mainitsen sen vuoksi, että hän oli ensimmäinen koulumme kokeilas, joka reputti reaalikokeessa. Ja samalla kertaa reputti Suomen nykyisin tietääkseni nuorin, varsin kuuluisa kenraali. Ja mikä hassu juttu, meidän kunnon pastorimme teki samaa matkaa näiden kanssa, reputti keväällä.
Joten, niin, miten sanoisi, mitä on tullutkaan niistä, jotka eivät ole reputtaneet. Paavo, Veikko ja Reino, jos satutte kuulemaan, ette kai pahastuneet, vaikka minä kerroin tämän jutun. No kuinka on minä maltan vielä olla kysymättä koulun tuollaisesta huvielämästä ja viihdepuolesta ja muusta, onko siellä minkäänlaista tällaista toimintaa? Voi veikkoset, sitähän meillä siellä juuri on ollutkin ja on jatkuvasti. Tällä hetkelläkin siellä nyt eritoten on vaskenpurijat ja puunpurijat, siis tommoset puhaltajat, näyttäneet pitävän yllä taitoansa. No niin, kiitoksia vaan paljon, lehtori Rito Kangas, näistä tiedoistanne ja ennen kaikkea tuosta erinomaisesta vihjeestä. Ja tässä lehtori Rito Kankaan kertoman aikana tänne ovat jo järjestäytyneetkin koulun orkesterin pojat. Kaiken kaikkiaan 7 herraa, tai oikeammin yksi näistä 7 on kyllä koulun rehtori, jonka johdolla pojat täällä ovat. Hän on itse tämän Torvi Septetin jäsenenä mukana, rehtori Kauko Sihvo. Ja saanko minä tässä välillä kysyä, saanko minä lähettää terveisiä? No, kai se näin mikrofonin vieressä on pakko antaa tehdä. No joo, minä sanon terveisiä kaikille teille entisille oppilailleni 40 vuoden ajoilta ympäri Suomen niemen, mikäli satutte istumaan radion ääressä. Niin, tuskinpa ne äänestäjät tällaisestakaan komeasta soittokunnasta mitään tiesivät. Täytyy sanoa, että se oli näin kuuluttajallekin oikein hauska kerran, kun ei ollut ainoa Torvi lavalla. Minulla ainakin kyllä rupeaa henkilökohtaisesti olemaan vähitellen ikävä, kun ollaan vaan näin niin kuin miesseurassa pitkään jo tässä touhuttu ja niitä miehiä on aina enemmän ja enemmän. Kyllä minä pyydän lupaa saada kutsua tänne yhden nätin tytön paikalle. Tervetuloa, Ragni Malmsten. Iltaa. Ja mitkä ovat tunnelmat? Oi, ne on niin kamalan iloisia, että ihan laulattaa. Ihan laulattaa. Ja sitten vielä joku sanoi, että soitto on suruista tehty. Ei pidä paikkaansa. No niin, laulattaa mitä laulattaa? Trallalallala, Andersson, mua rakastaa. Andersson,
Niin monen kaipuun kohde hän lie, mutta minun on Andersson. Kuuluu hän minulle vain varmuuden, jo siitä sain. Trallalallalei, Andersson, sydämeni vei. Andersson, ritvaksi kastoin pastori mun, mutta hän on John Andersson. Trallalalala, Andersson, lapsuus jäi jo taa. Andersson, 18 täyttänyt on, yhtä vanha on Andersson. Miehen saa viehättävän, useinkin punastuu hän. Trallalallalei, Andersson, työtä pelkää ei. Andersson, paikallispussin kuljettajan rahastaja on. Andersson, trallalalala, Andersson, minut haluaa. Andersson, sai tytöt toiset murhetta vain, koska minut on Andersson. Säästöt näen minä pieneksi niin, sitten säästetään kun mennään naimisiin. Trallalalala, Andersson, oisi hienompaa. Andersson, jos etuliitteen huomini sais, ja se oisi von Andersson. Trallalalale, Andersson, olkoon von tai ei. Andersson, huomenna kun on vietetty hää, olen rouva von Andersson. Niin, sillä lailla me tutustuimme Anderssoniin täällä Haapamäellä aivan muuten kantaesityksen muodossa. Mutta kyllä ainakin minusta tuntui hiukan siltä, että tuo Andersson vaikuttaa niin semmoiselta muukalaiselta ja yksinäiseltä tyypiltä täällä, että ajattelin, että kyllä hänelle pitäisi hakea vähän seuraa, eli jonkinlainen kaveri. Ja sehän ei ole täällä vaikeaa, koska tämä on tällainen erittäin vilkas risteysasema tosiaan, niin kuin pariin kertaan tässä jo mainittu. Ja me kävimme siellä aseman odotussalissa hakemassa tänne erään herran, joka siellä istui ja odotti junaa ja oli tosiaan tilaisuudessa saapumaan. Hyvää iltaa, tervetuloa, hän on tässä aivan vieressäni. Hyvää iltaa. Ja teidän nimenne on? Nieminen. Nieminen. No sehän sattuu aika hyvin, se on oikeastaan aika lähellä Anderssonia. Niin, se on vähän niin kuin suomalainen Andersson. Suomalainen Andersson, niin. Ainakin puhelinluettelossa niitä on paljon. Kuinkas niin te olitte siellä junaa odottamassa ja katselitte ympärillenne ja muodostitte kuvaa Haapamäestä? No tämä tuntuu aika mukavalta paikalta. Enkä Teillä ei ollut ikävä siellä? Ei ollut ikävä, enkä minä oikein usko sen kilpailun lopputuloksiin. Minun mielestäni siellä oli oikein mukava olla. Istuin siinä hetken aikaa junaa odotellessani ja samaan pöytään sitten tuli ilmeisesti aivan pesun kestävä tuollainen haapamäkeläisukko, joka suolsi kovastikin juttua. No minkä tyyppistä? No sitähän sieltä tuli. Ukko kertoi olevansa tuollainen hyvänpuoleinen uimari ja tällä Valkeisenjärvellä hän oli käynytkin uimassa viime kesänä useampaan otteeseen. Oli katsellut siellä kerran, kun pikkupojat järjestivät uimakilpailuja, paitsi keskenään, niin olivat mokomat pistäneet kahvikupin ja kenkälusikan uimaan kilpaa. No kenkälusikkahan tämä voitti, kahvikuppi tulipäristeli hyvänä kakkosena maaliin ja urheilijoiden tapaan selvitteli häviönsä syitä, että eihän se nyt voinut mennä, kun meni vettä korvaan. No ukolta tätä juttua tuli. Siinä sivussa jouduin kuitenkin seuraamaan myöskin naapuripöydän tapahtumia. Näytti olevan savolaisukko kotimatkallaan. Hänen vieressään istui tuollainen oikein tuhtinpuoleinen, oikein kaksinkertaisesti tuhtinpuoleinen isäntämies. Ja savonukko savolaiseen tyyliin tietysti tiedusteli, jotta mistääs päin työ ootta kotosi? No täältähän minä Keski-Suomesta vastasi isäntä.
No sitähän minä vähän ajattelin, niin ei noin iso rötäle voi Laijolla asuakaan. Tämä oli kuulemma tämä haapamäkeläisvaari ammatiltaan räätäli. Oli sitten tullut päivällä kuulemma tuolta Ristimäen ukko vanhan palttonsa kanssa. Pitäisi korjata, oli Ristimäen ukko sanonut. No korjata pitää, sano Haapamäen kraatari. Käänteli palttoota ja totesi, että tukevaa on hyvää on tyykiä. Mikäs siinä käännetään palttoa? No ei se oikein kävi se kääntäminen, sanoi Ristimäenä. Ja kun mulla on niin paha reumatismi tuo niskassa, mä en oikein tahdo saada napitettua sitä takaa. Tämä Haapamäen ukko kertoi siinä kaikenlaista. Kertoi Konstasta. Ei ollut tämä kuulemma tämä Pylkkäsen Konsta, mikäli ei ollut Peltosen Konsta. Konsta on näillä nurkilla kuulemma paremmin tunnettu sellaisena hilpeänä vanhana veikkona, joka poikkeilee talossa kuin talossa. Ja oli Jokisen rouvalle poikennut päivänä muutamana ja Jokisen rouva hyvä sydämisenä ihmisenä tietysti tarjosi kahvit. Ja oikein hyvät pullakahvit tarjosikin. Konsta syöli viiksiä ja ajatteli, että kyllä tässä pitäisi varmasti tuota rouvaa kiittääkin jollain tavalla. Ja ajatteli sitten kiitollisuutensa osoitukseksi tehdä jotain hyvän työn, niin kuin partiolaistenkin kuuluu tehdä. Mitäs pitäisikös Jokisen rouvalle pilkkoa puita? No sehän kävisi varsin mainiosti. Sehän olisi oikein mukava asia, sanoi Jokisen rouva. Juu, sanoi Konsta. Jos Jokisen rouva nyt antaisi mulle 50 penniä, mä neuvosin yhden miehen, joka pilkkosi niitä halvalla. Konsta oli muuten tehnyt veroilmoituksensakin jo tässä, vaikkei tammikuuta ole tämänkään pisemmälle kulunut. Oli lähettänyt sen ja seuraavana päivänä, tehän ne veroherrat tunnette hyvin, tuli kysely, hyvin lyhyt ja ytimekäs. Veroherrat kysyivät, kaipaamme vaimonne tuloja. Konsta pykäsi vastauksen kirjeen kulumaan. Niin minäkin. No joo, kyllä niitä juttuja tältä Haapamäen ukolta tuli ja se osoitti sitä, että täällä Haapamäellä viihtyy erinomaisen hyvin näin sivukulukijakin. Ja parempi onkin, että lopetan ajoissa. Lyhyestähän on virsi kaunis, etteivät pääse tiedemiehet toteamaan, niin kuin totesivat tässä eräässä gallupissa, että on kahdenlaisia naisia. Niitä, jotka puhuvat aina, ja niitä, jotka eivät koskaan pidä suutaan kiinni. Ettei surullista sunnuntaitakaan soiteta enää asiaan kuuluvalla hartaudella. Taitaa olla tämä Haapamäen ilma, kun teettää tämmöisiä. Ja taitaa hyvä ollakin sikäli, että tässä kohden niin meillä olisi muuten ohjelmassa vakava puute. Nimittäin tähän piti tulla semmoinen varsinainen suuri huumoriesitys, mutta meillä oli vähän vaikeuksia esiintyjien kanssa. Bob Hope, jota ajattelimme tuoda tänne, niin hänen kanssaan katkesivat neuvottelut semmoisia mitättömyyksiä, niin kuin matkakulut ja palkkiot ja tommoset. Ja sitten seuraavana oli ohjelmassa Repe Helismaa, mutta hän on kuulemma Milanon Skaalassa parasta. No, minä olen. Mutta ainakin ne sanoo, kun mä soitin, että niin kuin Skaalassa. Se on epäreilua kilpailua. Kyllä Milanon Skaala pyysi, mutta kerran Haapamäkeen pääsee, niin tänne minä tulen aina siihen. Joo, täällä olen. Mutta meillä on joka tapauksessa ohjelmassa nyt ajateltu Matti Heinivahon vuoro. Ajatellaan voi kyllä, mutta jos Matti tahtoo, tulkoon minun kanssani. Niin... Hei Matti, mitä kuuluu? Mitä se sinulle kuuluu? Olipas aika tympeä vastaus kohteliaiseen kysymykseen. No tuli vaan mieleeni, tässä muistelen
edellisiä radion iltamia, niin sinä todistit kaikelle kansalle, että koko Suomen maalle, että minä olen idiootti. Minä mukaan. No minkäs tuo väitänystä perustuu? Etkö muista? Niin. Sinä hyvin täsmällisesti todistit, että minulla olisi vintti pimeänä. Joo, niin minä tein sen jälkeen, kun sinä hilpeän hohotuksen säästämän todistit yleisölle ja kansalle, koko Suomen kansalle, että minulla on päreitä kainalossa. Niinhän se vähän on. Sujut ollaan. No niin, oikeastaan kyllähän se niinkin on, mutta koita Repe ymmärtää, että mä oon jollakin lailla vähän allapäin hermostunut ja pahalla päällä. No syy. Luulisin, että se on se, koska minä näen joka yö. Joka ainut yö 2 viikon ajan minä olen nähnyt painajaisunta. Ja yhtä samaa ja ainoata unta joka yö. Vai niin, sinä ootkin vähän semmonen pöllähtäneen näköinen. Mutta minkälaisia ne unet on? No, ensinnäkin, sinähän tiedät, että minä asun Tampereella. Onko tämä sitä painajasua? Ei, tietenkään. No juu, joka tapauksessa minä menen Tampereella ravintolaan ja istuudun pöytään. Niin? Helsingissä kyllä istudutaan tuoliin. No sinun pitäisi ymmärtää, että minä tarkoitin, että minä istun siis siihen pöydän ääreen. Niin. No niin, minä istun pöydän ääreen, niin heti tulee tarjoilija sieltä. Kevyin askelin ja tuo minun eteeni komean kinkun, oikein upean kinkun. Niin. Hän asettaa sen eteeni ja sanoo, herra, olkaa hyvä. Kuka se herra on tässä jutussa? Minä! No niin, sinähän tiedät, että minä pidän kinkusta, tavattomasti. Joo, kyllä minä sen huomaan. Sinä olit ennen niin kuin natleetti, nyt sä oot niin kuin kotletti. Tuollaiset huomautukset muuten minä jätän aivan omaan arvoonsa. Siis kinkku on edessäni ja kaikki tykötarpeet. Siinä on lautasen, on veitsi ja haarukka, maitolasi. Kaikki on niin kuin pitää. Niin. No, olen juuri iskemäiselläni veitseni ja haarukkani tähän kinkkuun kiinni, niin kaikesta huolimatta huomaan, että jotain puuttuu. Sinappi. Joo. Ja minun serkkuni Kalle sanoi aina, että 2 maailmassa on kitkerää juttua, sinappi ja anoppi. 5 minä veinaan sun koko serkustas Kallesta, eihän se tähän kuulu. Se on asia niin, että jos minä syön kinkkua, minä syön sen sinapin kanssa, taikka sitten minä en syö ollenkaan. Näin on asia. No niin, minä vinkkasin tarjoilijan, että hei, tulkaas tänne, että mitenkäs tämä on mahdollista, että puuttuu sinappi. Sitähän pitäisi olla joka ravintolassa ehdottomasti. Hän sanoi, että ei. Niin on ikävästi, että koko Tampereen kaupungissa ei ole yhtään sinappia. Haapamäki on lähin paikka, mistä saa sinappia. Jaa, no tulee asumaan tänne, niin saat sinappia aina. Niin, älä nyt, vitsi. Hän sanoi, että siinä on auto ravintolan ulkopuolella. Voitte lähteä sillä hakemaan Haapamäeltä sinappia, jos haluatte. Ravintola kustantaa kaikki. No, minä mietin asiaa, ajattelin, että okei, lähdetään Haapamäeltä hakemaan sinappia. No joo, on muutamilla kamala sinapihin. Älä keskeytä nyt, kun minä kerron unestani. No, me lähdimme ajamaan Haapamäelle. Oli liukas keli. Salmensu oli luvannut, että liukasta on ja tällä kertaa se piti paikkansa. No me tultiin tänne 2,5–3 tuntia. Niin, 3 tuntia. 3 tuntia sitten tunti vähän toista menee sinapihakuun, koska on jo aamuyö. Ja sitten taas toinen 3 tuntia takaisin Tampereelle. Ja juuri kun minä tulen sinne ravintolaan, sinappi, tuubi kädessäni ja pitää alkaa syömään sitä kinkkua, niin tiedätkös mitä? Joku toinen Tamperelainen on syönyt sen kinkku ilman sinappia. Ei. Minä herään. Aina sama juttu. Aina, joka kerta. Silloin juuri minä herään. Surkeita. Kyllä minä ymmärrän, tuo on ikävä painajaisuni tommonen. Joka yö samanlainen uni. Aina. Minäkin olen nähnyt unia kyllä, mutta minun on nähnyt pari hauskempia kuin sinun. No aina sä leuhkit. Ei minä leuhki yhtään. Nekin on joka yö ihan samanlaisia. Ollut jo pari viikkoa ja ensi yönä varmaan taas näen sen unen. Se on semmoinen uni, että minä olen myöskin Tampereella jostakin syystä. Mä olen hienossa huoneistossa ihan yksin ja ihmettelen, että minkälainen uni tämä nyt onkaan. Yhtäkkiä ovi pamahtaa auki, sisään tulee reipas joukko, kuule oikein nättiä, kivoja tyttöjä ja poikia. Niin, varsinkin tytöt on oikein kivoja. Ja meillä alkaa vimmatun vekkolit lystit siinä, kuule. Me juodaan punaista limonaadia ja syödään semmosia pieniä oikein hyviä voileipiä. Ja twistataan kuule ankarasti siinä sitten ja lauletaan kansanlauluja. Ja tällaista kuule terveellistä ja kaikin puolin hyväksyttävää ilonpitoa aamuun asti ja sitten vasta herää, kun juhlat on ohitte. Ja kuvittele joka yö tämä sama uni. Ja mun täytyy kyllä myöntää, että mä oikein odotan nykyisin iltaa ja yötä, että pääsen taas siihen uneen kiinni. Tai mikä sua nyt kuule vaivaa, Matti? Sä tulit entistäänkin huonomman näköiseksi. Onko sulla mahanpuruja vai? Ei ole mitään sellaista, mutta tuli vaan tässä mieleen, kun mä kuuntelin sun selostusta, että eipä ole vanhaa kaveria kutsuttu näihin unihippoihin mukaan kertaakaan. Vanhaa kaveria ei ole kutsuttu. Kyllä on kutsuttu ja on koetettu hakea miestä käsiin. Joka yöltä Haapamäellä sinappia hakemaan. Ai taivas. Älä
Suren Matti, kyllä se ohi menee. Sun piti muuten esiintyä tässä, niin kun Terve tuli häiritsemään. Niin, se on aina häiritsemässä jotain tällaisia huomautuksia. Sun piti laulaa vai? Joo, niin oli puhe. Sovittiin vähän, että laulettaisiin tällaisesta kivasta tytöstä, lauantai-tytöstä. Sehän sopii hyvin ihan päivän mukaan. Pikkuinen hetki. Saanko mä pyytää ensin Matille vähän aplodeja? Kiitos, mutta mitä siis, miksi etukäteen? Mitäs Ei sitä tiedä koskaan, jos ei takakäteen enää tulisi. Kerran liikenteessä kuljin allapäin. Silloin silmäin eessä aivan yllättäin neidon pienen sievän nauravan mä näin. Silloin tiesin mä sen, oisin onnellinen, jos hän tyttöni on. Päivän varjon alla neito vallaton sai jo kaikkialla miesten huomion. Silmissänsä loisti katse auringon. Tiesin jo sen, oisin onnellinen, jos hän tyttöni ois. Esplanadin kulmaan häntä seurasin. Jouduin outoon pulmaan, kun hän kääntyikin. Törmäystä välttää tahtonutkaan en. Sain siis sylini sen neidon ihmeellisen, nyt hän tyttöni on. Lauantai kun koittaa, arjen huolet jää. Trumpetit kun soittaa, uutta sävelmää. Tanssin parketille, tahdon kiirehtää. Silloin mukana myös hän tuo tyttöni on. Niin tulihan niitä aplodeja sentään näin jälkeenkin päin ja se taisi tehdä Matin mielenrauhalle oikein hyvä. Mutta meillä on pakannut unohtumaan tuo illan varsinainen tarkoitus tutkia, kuinka ikävä paikka tämä Haapamäki on ja josko niin miksi. Ja minä luulen, että on kaikkein parasta kysellä täältä paikalla salissa olijoilta hiukan heidän omia mielipiteitään. Ja sen vuoksi olenkin nyt tullut sitten tänne aivan saliyleisön keskuuteen ja kysyisin vaikkapa teiltä, hyvä rouva, siinä eturivissä, onko teillä minkäänlaista käsitystä siitä, minkä vuoksi Haapamäkeä on äänestetty nyt tänne ikävimpien paikkakuntien joukkoon? Ei. Ei minkäänlaisia? No niin. No, ja sitten jatketaan. Entä teillä, hyvä rouva tai neiti täällä hiukan keskemmällä? Mikä on teidän käsityksenne? Mistä syystä tätä Haapamäkeä on äänestetty? Onko mitään käsitystä? Ei ole. No ei ole. Onpas nämä Oja ja nämä tyttäret. Tai sitten ei ole mitään syytä. Ja sitten me tarvitaan pari tyttöä, on jo jututettu. Tarvitaan yksi komea herra. Hyvää päivää, hyvä herra. Istukaa vaan, älkää turhaan nousko ylös. Onko teillä mitään käsitystä siitä, minkä vuoksi tämä Haapamäki nyt on tällaiseen asemaan joutunut tässä äänestyksessä? En ole syntyperäinen haapamäkeläinen, ja olen samalla tavalla junassa pudonneita kuin monet muutkin haapamäkeläisiksi. Mutta minun täytyy kyllä sanoa, että tämä puheet Haapamäen ikävyydestä ja ikävästä paikkakunnasta, ne on solvausta ja panettelua aivan kaikki tyyni. Kerta kaikkiaan se on matkustajien keksintöä. Ja kun tässä aseman hengessä olemme, niin täytyy myöskin piipahtaa siellä aseman ravintolassa. Yleensä sanotaan näin, ja minä olen vahvasti sitä mieltä, että ei missään muualla Suomessa saa niin hyvää kahvia tämän tapaisessa paikoissa niin kuin risteysasemilla muualla kuin Haapamäellä. Ja minä olen melkoinen kahviekspertti ja kahviasiantuntija. Minulla on 56 kupillista ennätys vuorokaudessa. No, täytyy ainakin sanoa, että kyllä täällä Haapamäellä sitten saa sitä kahvia. Täällä on nähtävästi siis paljon kahviloita ja muuta tällaista huvielämää, minkä tyyppistä? Kyllä, minun täytyy sanoa vielä tästä kahvista sen,
näistä haapamäkeläisistä, vaikka minä en enää ole haapamäkeläinen, mutta näin mieleltäni ja melkein nimeltänikin minä pysyn haapamäkeläisenä. Anteeksi, saanko mä vähän keskeyttää nimeltäni, kuinka niin? Haapavaara. Haapavaara. Vaarallinen mies. No niin. Niin, minulla on täällä sanomalehti mukana, jossa kerrotaan haapamäkeläisistä itsestään. Minä ostin tämän tänne tullessani ja tästä haapamäkeläisten kahvijutusta myöskin. Tässä sanotaan Haapamäen Pihlajaojan aluetta varten 2 hehtaarin suuruinen 3-osainen viemäriveden hapetuslammikko. Sitten on alaotsake, juoko lammikkojärjestelmän suunnittelija siitä laskevasta vedestä keitettyä kahvia kysymysmerkki. Asianomainen suunnitteluinsinööri, jota en lainkaan epäile, Lathuoma, on luvannut, näin kerrotaan, että hän tulee juomaan lammikosta lasketusta vedestä keitettyä kahvia. Ja sitten tämä uutinen päättyy näin. Jäädäänpä nyt jännityksellä odottamaan, miten sen kahvinjuonnin kanssa käy. Toimituksemme veikkaa, että ainakin osa kahvipannun ympärillä olijoista tyytyy katselijan asemaan. No, kuinka aiotte itse tehdä? Aiotteko uhrautua maistelemaan sitä kahvia ja vettä? Millaista siitä on tullut? Saa nähdä. En osaa vielä sanoa, on vähän aikaista näin suuren joukon edessä tunnustaa mitään. Joutuu vielä juomaan sanansa niinkö? No ehkä niinkin. Kuulkaas, nyt mulla on kyllä semmoinen tunne, että te niin kuin yksin omaan kehutte tätä Haapamäkeä. Eikö teillä ole mitään pahaa sanottavana? Mitään semmoista vähemmän miellyttävää tai vähemmän positiivista, semmoista jotakin ikäviäkin puolia? On ikäviä puolia. Se letka, jenkka ja twist-villitys tuli aika myöhään tänne Haapamäelle, mutta nyt me olemme sen jo oppineet. Mutta sitten meillä on vielä täällä tämmöisiä arkipäiväisiä huolia. Meillä tietysti on samat huolet kuin muuallakin, mitä minä söisin, joisin ja millä mä itteni verhoisin. Ja sitten vielä yksi semmoinen asia, mutta mä en tiedä kuinka minä sen oikein sanoiksi pukisin. Tämä meidän puhelinliikenne. Tämäkin on tässä naapuriverkkoryhmissä kaikilla, niin puhutaan jo, että päästäisiin pikapuoliin kaukovalinnassa puhumaan suoria yhteyksiä ulkomaille, minne saakka hyvänsä. Mutta me olemme vielä tässä vanhanaikaisessa sentraalisantra-systeemissä. Hetkinen. Kyllä kuulkaa, niin tämän lausunnon perusteella, mitä me nyt olemme saaneet, niin se jää ihan käsittämättömästi. Kuka Haapamäkeä on voinut yleensä äänestää? Kenen luulette äänestäneen Haapamäkeä tämmöisen ikävän paikan maineeseen? Tietysti pieksämäkeläiset. Kuinka niin? Sehän on selvää, sillä me olemme pieksämäkeläisten kanssa vähän niin kuin kissat ja koirat, ja minä ainakin perheeni olin kohtelias pieksämäkeläiselle ja äänestin heitä. No ja siellähän he olivat listalla, hekin hyvinpä on onnistuttu. Kiitoksia. Ja tavallaan niin kuin pieneksi haasteeksi, niin täällä ovat jälleen nämä Haapamäen yhteislyseon torvisoittokunnan pojat antamassa pikkusen puhtia ja ääntä sinne Pieksämäelle päin. Niin kuin kiitokseksi tuosta äänestyksestä. Olkaa hyvä. Niin, ja sinne perille menivät terveiset oikein komeasti. Tuossa muuten äsken tuo Repe pääsi livahtamaan vähän niin kuin liian vähällä
Vaipalla täältä pois täältä lavalta. Minulla on ainakin semmoinen käsitys, että kun hän on tänne saakka tullut, niin kyllä täällä pitäisi vähän töitäkin tehdä. Hei Repe! Jaa? Täällä pitäisi nyt laulaa joku sopiva vanha laulu, eikö tätä haapamäkeläistä? Niin, minun piti tehdä kyllä uusi laulu Haapamäkeläistä ja Haapamäestä, mutta minä millään kerran oli niin paljon töitä Helsingissä. No mitä sitä nyt voi laulaa? Minä laulan uuden laulu Haapamäkeläistä. Kun en minä sitä siellä kerran tehdä, mä koitan tehdä tässä sen. Minä pyytäisin nimittäin teiltä pikkuaiheita ja koitan sitten laulaa, jos osaa ja pystyn siihen, lyhyitä värssyjä teidän omista aiheistanne. Saatte antaa minkälaisia aiheita vaan ja yksikin sana riittää, mutta rumia ja besvärisiä aiheita ei saisi antaa. Kun tämä on sentään radion tilaisuus, siis yksikin sana riittää, niin minä koitan tehdä värssyistä saman tien. Olkaa hyvä. No niin, mikä tahansa. Rautatiestä. No tämä värssy on kuin valmiiksi mulla laitettuna, ja tipi on mulla laitettuna. Haapamäen tärkein tunnus taitaa olla juna, ja pikkulinnut laulaa ja konduktööri soi. Olkaa hyvä. Ja aika nopeasti näitä aiheita, ettei tässä me tule turhia taukoja. Minähän sanoin, että rumia aita ei saisi antaa. No melko ruman näköinen mä lavalla on tässä ja sökö, mä lavalla on tässä. Mutta paljon nätimpi mä oisin pimeässä ja pikkulinnut laulaa ja kitara se soi. No niin. Puhelin. Enpä tiedä mikä onkaan tämän värssyn hinta ja sökö ja tämän värssyn hinta. Käyttänyt en täällä ole minä puhelinta ja pikkulinnut laulaa, mutta sentraalissa soi. No niin. Ja sitten taas. Mikä? Letkajenkkaa. Polveni, jos ei nyt täällä löisi ihan klenkkaani ja sökö, jos ei se löisi klenkkaa, niin tanssisin tuon rouvan kanssa kyllä letkajenkkaa ja pikkulinnut laulaa ja jänöjenkat soi. No niin. Suoja. Jaaha. Leuto meillä talvi on, sen teille minä takaan. Sökö, ja teille minä takaan. Lunta tullut ei ja eikä ole pakkastakaan. Ja pikkulinnut laulaa ja vesi sen kun soi. Mutta aihe taisi olla paremminkin aika jalo. Sökö, ja taisi olla jalo. Suojahan on nimeltänsä myöskin tämä talo. Ja pikkulinnut laulaa ja täpö täysi soi. Ja eiköhän tää Haapamäki ralliala riittää, tipi ja ala vissiin riittää. Tahdon aiheen antajia lämpimästi kiittää, kun pikkulinnut laulaa ja iltamissa soi. Niin, ja sitten onkin oikeastaan jälleen tyttöjen vuoro. Tässähän oli äsken esillä tällainen yhdistelmä kuin Repe ja Matti, joista toinen oli kovin optimistinen ja toinen taas enemmän pessimisti. Ja nythän meillä on tytöissä mahdollisuus tehdä aivan sama yhdistelmä. Ragni Malmstenin tunnemme enemmän niin kuin tällaisten ilakoivien ja ilomielisten laulujen laulajana. Ja toisaalta Marjatta Leppänen, no hän nyt saa sitten luvan olla. Kohtapahan kuulette. Ralli se on minun rattoni ja ralli se on minun työni juu. Reilun pojan käsivarsi on mun kalavyöni juu. Ja ilman kuuta ja aurinkoa tämä maailma pimiä on. Sularai, ai, ai, sularai, ai, ai, tämä maailma pimiä on. Ja yhden pojan tähden minun sydämeni pimiä
sularai, ai, sularai, ai, minun sydämeni kipeä on. Sinun takiasi nätti poika, olen minä lähtenyt reissaamaan. Ja sinun takiasi nätti poika, olen minä lähtenyt reissaamaan. En ole kirjeitä kirjoitellut, onnea toivotellut vaan. Ja en ole kirjeitä kirjoitellut, onnea toivotellut vaan. Ikävä on aika ja pitkät on päivät, surutonten hetkeä muistakaan. Voi mikä lienee tullutkaan, kun ei jo kultaani kuulukaan. Tula tullalla, kosket pullalla, on tämän tytön kullalla. Tula tullalla, on tämän tytön kullalla. Silloin minä itkin ensi kerran, kun äiti mun matkalle laittoi. Ja sen matalan torpaan nokiselta pankolta leivän mun käteeni taittoi. Tuo jo murhetta on ollut ihmeellistä. Minkä sille voi, kun rooli vaatii sen? Aivan kylliksi on kuultu itkemistä. Hyvä juttu. Saan siis olla iloinen. Ilovalttia on sentään ja se riittää, jos vain sydämessään itse tahtoo niin. Ja me kaikki teitä haluamme kiittää.